No niin, ja tervetuloa jälleen kerran katsomaan näitä hopealuoti Big Emejä. Nyt kyseessä playoffit. Mulla ei ole nyt ollut paras rekordi, myönnän. Stake kolmoselta meni tasan 1 oikein, mutta ei hätää. Minä olen suurien pelien pelaaja, ja se sama perustuu myös Big Emeihin. Täällä jälleen kerran minun kanssa näitä kommentoimassa on nyt Pottu taas. Meikä on taas täällä. Yleensä lemppari kummiskin. Ja no, ei sen suurimpia puheita, käydään tästä heti miettimään näitä matchuppeja. Kuka vie majorit? Furia fine. Furia on ollut paljon parempi joukkue, joten uskon, että Furia tämä vie. Vaikka tietysti tämä majori on ollut täynnä yllätyksiä, niin paine ei ole vakuuttanut mua niin paljon. Snov ei vaan ole ollut tarpeeksi hyvää. Muuten on pelannut Miusta ihan hyvin joukkue, mutta yksi pelaaja kun puuttuu noin lujaa, siitä rangaistaan playoffissa. Ja Furia Jekindar formissa. Hä? Ja sitten Molodoi on ollut hyvä hankinta. Eiköhän Furia tämä vie. Mitä mieltä siihen oot tästä pikkupista? Tai tästä matchupista? Mä laitoin vissiin kans Furia. Ymmärrettävää. Ne on pelannut mun mielestä aika hyvin. Ne on mä en oo niin CSTtä, mutta... Juu, ei, Furia on pelannut hyvin. Ei siinä mitään. No ehkä vaan on CSTtä ja kattokaa tonne oikealle ylös. Siellä se on ykkösenä. Minä oon tuolla vielä 5. Sitten pohjalla kun vähän... Miten meni Stake 2 ja Stake 3, mutta ei se siitä. Fatse vastaan Mongols. Tää on mielenkiintoinen matchuppi. Mongols ei oo aina näyttänyt vakuuttavalta. On ollut ongelmia Formin kanssa tässä lähiaikoina. Ja Fatse myöskään ei oo aina näyttänyt vakuuttavalta, mutta niillä on Simple. Ja ihan vaan se... Vaikka Simple ei vedä ihan samanlaisia numeroita, mitä tietysti ollaan totuttu näkee Simpleltä joskus ennen aikoinaan, niin kyllähän se siinä on aina se tähtifaktori. Kyllä Simple pystyy tehdä pelauksia, mitä Broky ei. Joten tää matchup on minulle tosi paha arvata. Mongosella on myös se ongelma, ne yleensä joukkaa playoffeissa. Mie toivon, että Mongos tämä voittaisi, mutta playoff sensu ja Fatseklan pelaa paremmin areenalla, niin me jopa menen Fatseklaan tässä. Me näemme Fatse semifinaaleissa. Mitä mieltä siellä oot, Pottu, tästä? Mä laittaisin varmaan Fatsen kanssa. Tää on semmonen, mikä mä haluaisin, että kummatkin pääsisi pitkällä. Juu, sama. Mutta musta tuntuu, että Fatse on vaan kokeneempi ja nyt kun ne on pelannut pari peliä majoreilla, niin näyttää paremmalta ja paremmalta. Niin... Kyllä. Mongos on vielä niin nuori jengi. Toiset major playoffit minne on ikinä päässyt. Shanghaissa putosi silloin Moutsiin vastaan. Mongosilla on aikaa. Tää taas tuntuu enemmän semmoiselta, että jos Fatse haluaa vielä voittaa jotain Karikanin kanssa, nyt alkaa olla niitä viimeisiä hetkiä. Ja Fatse näyttää siltä, ne haluaa voittaa Karikanin kanssa. Ne on pelannut todella hyvin tähän mennessä, minun mielestä. Joten Fatsella mennään. Sitten Navi Vitality. Navinhan minä pistin Stake 3 0-3, jos satutte muistamaan. Se meni väärin. Navi pelasi loppujen lopuksi kohtuu. Hyvä CS, oli siellä paljon korjattavaa. Toi G2-peli, se Inferno oli ihan hirveätä katsottavaa, mutta se oli samaan aikaan myös molemmilta puolilta. Kun taas Vitality, sen yhden BO1 Legacy, sen yhden BO1 häviö Legacy vastaan on näyttänyt taas Vitalityltä. On pelannut todella hyvää CS. Saivu muisti se on Saivu, Rops muisti se on Rops. Paperilla tämän pitäisi aina olla Vitalityn. Mutta Vitality on kuuluisasti ollut aika heikohko näissä Major playoffeissa. Kyllä ne on sinne päässyt. Ne voittikin kerran Majorit, mutta ne oli oikeastaan pelkkiä tier 2 joukkueita vastaan. Gamer League finaalissa, Apex semifinaalissa. Oliko quarterfinaali Into the Breach? Me en muista, mutta jotain tämmöstä. Ja sitten ne on voittanut yhden playoff Major-pelin myös sitä sen jälkeen, mikä oli Cloudysia vastaan, kenellä ei ollut bossipelaaja, vaan niillä oli Boomits bossittamassa. Ja Navi, en tiedä, mulla on jotenkin fiilis. Vaikka pistin Navin 0-3 nyt, kun ne on playoffeissa, ne lock-in, ne oikeasti voittaa Vitalityn. JL on pelannut nyt todella hyvin, pakko sanoa numeroiden kannalta. Vieläkin välillä vähän tyhmiä virheitä, esim. Infernolla Bananilla tuntuu ottavan molemmilla puolilla noatteen niskaa joka toinen kierros, mutta kyllä se siitä ja kaikkea. Mut mie oikeasti otan Navin jatkoon tässä. Tää saattaa
tehdä sen, että minä saan oikeasti silverkolikon näiltä majoreilta. Mutta mieluummin me otan rohkeana silverkolikon kuin nössönä kultakolikon. Mitä mieltä se oot, Pot? Voi kiinnostaa, onko mä nössä. Mä menen kyllä Vitality nyt toi kamis maailmankaan eri mieltä. Sanon Tää on nyt ihan eri Vitality Roffenkaan mun mielestä. Kyllä, se on totta. Se on totta, mutta samaan aikaan me mietin sitä, että se on vain yksi pelaa, miten paljon se voi muuttaa. Toki me ollaan nähty, se on muuttanut jo nyt todella paljon. Mutta Vitalityllä on aina ollut Major Playoffissa ongelmia. Pelkästään jos niillä on oikeasti ollut huonoja joukkoja vastaan on pärjännyt. Kyllä. Niin. Järkevää olisi pistää Vitalityyn, mutta täällä mennään sydämellä. Aika Navi oli 0-3, kyllä meidän Navista pitää enemmän kuin Vitalitystä, ei hätää. Viimeiskin Navia epäiltiin ja sitten ne voitti, niin kyllä. Tiedän nyt, että sen näkee sitten. Spirit Modes. Tää on minusta todella mielenkiintoinen matchup. Modes, jolla on ollut todella paljon ongelmia tässä Stage 3. Pääsi just jatkoon Legacy vastaan 2-1 Spirit, sillä väliin taas 3-0. Todella helposti, ei ollut mitään ongelmia. En tiedä, mitä tässä kumpi tämä vie, kun Modesillakin välillä ongelma playoffeissa, esimerkiksi Sertion ei pelaa niin hyvin. Tuntuu aina fell-offava, kun semmonen vähän tärkeämpi peli. Spiritillä ei ole ongelmia tosta, se on päinvastoin. Magix käy pelaamaan, kun on oikeasti tärkeät pelit. Kyllä minä varmaan Spiritillä tässä meneen itse. Vaikka se olisi todella siistiä nähdä Jimpula vastaan Aleksi B semifinaalimajoreilla. En ihan usko kummiskaan, että näin pääsee käymään. Donk, Magix, Shiro. Siinä on aika paljon firepoweria. Joten vähän lyhyempi selitys tälle, mutta Spiritti vie just. Mitä mieltä siihen oot? Mäkin menen varmaan Spiritillä, mutta nyt voi olla, että Maotsilla on uusi take, uudet kujet. Mä en tiedä, ne ei ole kyllä näyttänyt hirveän hyviltä, niin siksi mä laitan Spiritin tonne, mutta kyllä siis voi olla, että täysin kääntää performanssinsa. Jep. Samoin toivon, että Motsista mä vie, mutta veikkaan Spirittiin, ja jos nää ois ennen tätä Stage 3, niin kuin ihan ylipäätään, miten on pelannut ennen näitä majoreita, niin Mods menisi minulla ennen Spirittiä, mutta Mods ei ole näyttänyt lähellekään yhtä hyvältä, mitä ne on näyttänyt aiemmin. Mutta semifinaalit, Furia vastaan FaZe Clan. Tää on vaan fatse. Simple pääsee major-finaaleihin. Niin paljon kuin me on pitänyt tästä uudesta Furiasta, niin Furia ja Pain ovat heikoimmat joukkueet ylipäätään näissä playoffeissa. Molemmilla kävi sinänsä hyvä tuuri, että ne pääsi quarterfinaaleissa toisensa vastaan. Niin myös Brasilia saa yhden joukkueen semifinaaleihin. Mutta emme usko, että Furia, kun kumminkin Molodoi pelasi puoli vuotta sitten vielä jotain Euroopan CCT-turnauksia, ei todella uusi pelaaja tälle tasolle. Major-semifinaalit, eikä siinä kohdassa ala vähän jännittää. Muuten tietysti Furia alkaa olla jo aika kokenut, mutta vastassa on kokenein tiimi koko tässä turnauksessa. Korikon, Brain, Simple, Elige ja sitten Frozenkin, vaikka se on vielä kohtuun nuori kaveri, sekin on pelannut CS niin pitkään jo huipputasolla. Me nähdään Fatse Major-finaaleissa, minun mielestä. Ootko tästä samaa mieltä, Pot? Ja siis mä laitan Fatsen kanssa, mutta mä jotenkin niin näen Furian finaalissa. Mua pelottaa Juu, todellakin. Mä näen sen mun painajaisen. se on mahdollisuus, että Fallen on Major-finaaleissa vuonna 2025. Jekin ottaa 1.1 Simpleä vastaan. Ja se olisi sinänsä hieno nähdä, mutta onhan se nyt siistimpi Fatse. Mäkin menen Fatsella, mutta niinku mua pelottaa silleen ihan vähän. Noniin. Ja nyt päästään match-upiin, mitä Sieto on ainakaan päässyt edes ajattelemaan, mutta nyt vähän mietit Navi vastaan Spirit. Simppeli olisi vaan pistää Spirit jatkoon, mutta edelleenkin. Simppeli olisi myös ollut pistää toi Vitality jatkoon, ja minä menin Navilla, niin pitää vähän miettiä. Sä uskot Navi vai? Mie jopa uskon Naviin nyt, kun ne pääs playoffeihin. Minusta ne just tossa Stage 3 ne joko bomba auttaa 0-3, tai sitten ne pääsee oikeasti playoffeihin jotenkin, ja ne pääsee näin tallena yhtä. Ja
ei siinä mitään. Nyt kun on täällä, semifinaali Spirittiä vastaan. Mitä veikkaat tapahtuu? Tietysti Firepower on Spiritin puolella. Tiimipelaus on ollut tällä hetkellä Spiritin puolella, on pelannut paljon paremmin joukkueena. Navi on ollut todellakin huonossa formissa, mutta samaan aikaan myös tuntuu, Navin pelaajat tietää, että jos täällä ei pääse oikeasti jonnekin semifinaaliin, finaaliin tai jopa voita majoreita, jotain muutoksia tulee tapahtumaan tiimissä. Ja se on silleen, että kaikki on vähän vaarassa tällä hetkellä Naviissa, paitsi ehkä Aleksi B ja Bitti. Mutta niin jokainen niistä pelaajista haluaa näyttää, että ne pystyy vielä pelaamaan tällä tasolla. Pystyy olla vielä isojen poikien kerhossa. Spirit, kenelläkään ei ole semmoista vaaraa. Kyosuke on melkein varmistettu jo Falconsiin. Okei, nyt mennään semmosella Dream Run. Me pistän Naviin finaaliin. Ne on säästellyt takuja playoffeja varten. Ne on säästellyt takuja. Ja Aleksi B tulee näyttämään Chopperille, miten kaalataan. Mä kiinnostaa kuulla myös sinun mielipiteet tästäkin matchupista, kun mulla on täällä kyllä veikkauksia. Mä arvostan näitä veikkauksia ja niin kuin sanottiin jo viime vuonna, ne yllätti kaikki, mutta mä en vaan usko tuohon, mä en usko tuohon Nove. Toi on fair enough, en miekään ennen näitä playoffeja uskonut Naviin yhtään. Nyt alkaa jo vähän. Ne saattaa pelaa myös huonommin, kun niitä pelottaa, että ei vittu nyt pitää suorittaa tai lennän vittuun täältä. Se on mahdollista myös. Edelleenkin en ymmärrä, mitä ne viime vuonna voitti majorit sillä formilla, mutta jotenkin ne sen teki. Mutta nyt, jos mun näihin pick-emeihin luotetaan, täällä on Fatse vastaan Navi Major-finaali ja Simple vanhaa joukkuettansa vastaan. Ja no, kumpikohan tämä veisi? Fatse, kenellä on oikeasti niin paljon kokemusta, ne on mennyt tähän Majorille sillä mindsetillä. Me muistan Korikahan twiittasi jotain, että oikeasti ei oo hajuukaan mitä me tehdään player breakin jälkeen. Me vaan hankittiin Simple nyt. Ja toi on jotenkin semmonen mindsetti, millä en ihmettelisi yhtään, jos ne onnistuu voittamaan Majorit. Niillä ei oo yhtään paineita kellään. Ne vaan tulee vähän pelittelemään. Kun taas, niinku se sanoit siitä justiinsa, että et ihmettelisi yhtään, jos Navi nyt playoffissa käy miettiä, että okei, nyt pitää suorittaa. Mitä me on ajatellut, että se saattaa olla jopa niille positiivinen vaikutus. Mutta ehkä majorifinaaleissa se on liikaa, ja minä pistän Fatsen voittamaan majorit. Karikan voittaa majorit vuonna 2025 vielä. Ja Big Saved. Se tulee olemaan hieno hetki, kun Simple voittaa majorit. Mutta samaan aikaan nämä kaikki matchupit on minusta äärimmäisen mielenkiintoisia. Joka ikisessä, no niin kuin aina tietysti voi olla mahdollisuus, että jompikumpi voittaa, mutta minusta joka ikinen matchup, mitä tänne on tullut, on yllättävän lähellä, vaikka saattaa vähän katsoa oikeasti tuon Navi Vitality, että no se on aina Vitality, mutta niin kuin näette näistä, en ole täysin samaa mieltä siitä. Nämä tulee olemaan mielenkiintoiset playoffit, jotka päättyy Fatsen voittoon. No, jos nyt ollaan siinä maailmassa, missä on Fatse vs Navi Major finaali, mikä on superediktio sille, mutta on pahinta hämmennys. Kun Simple ottaa joku 2.1 tai vitun GL ja Imi vetää joku masterclassin, siis tässä voi käydä mitä tahansa, jos on finaalissa. Ajattele, jos JL voittaa toisen Major MVP. Mitä me edes tehdään siinä communitynä? Me vaan venataan vuosi, että ne voittaa vielä seuraavan niin. Ykkösmajori. Mä en näe Navi täällä, mutta jos Navi pääsee tänne, niin vittu ne voittaa jopa. Fair enough. Mut siis Simple Majori mä toivon tässä kohtaa eniten. Viime vuonna me nähtiin Fatsella Major-finaalissa ja Navi voitti aika helposti ja Karikan Cypher Egg Movie ja Infissä. Mutta eri joukkueet molemmilla. Sille, vaikka Navilla on samat pelaajat, ne ei ole todellakaan pelannut samalla tavalla. Tai no, tulee aika lailla samoissa ajatuksissa näille majoreille, mitä ne tuli viime vuonna silloin. Kaikki katsoi, että nää on ihan huonoja, tälleen just ehkä top 10, joka sitten voittaa. Ja no, en tiedä. Minulla nyt on Fatse vie.
Nää on minun piikemit, nää on nyt tallennettu ja sitten vaan jännittämään tuloksia. Ja sanoin jo nytten, on tekeillä semmonen Major Recap-video tietysti tulee sen jälkeen, kun playoffit on ohi. Tässä tulee olla aika paljon pidempi, mitä nämä normaalit. Me tuon oikeasti puhumaan jokaista joukkueesta vähän enemmän ja kaikkea. Katso semmoista, niin jos haluatte sitten sen nähdä, niin no, tilatkaa YouTube-kanava ja muutenkin, jos olette tykännyt näistä videoista. Minusta on aina ilo puhua CS:stä ja minusta on myös ollut ilo katsoa, kun ihmiset on oikeasti kattonut mun skitsopikemei täällä. Mutta hei. Tää on Major-skripti, ainakin minun mielestä, ja me nähdään, onko se oikein sitten sunnuntain jälkeen. Mutta nyt toistaiseksi... Nyt saa jännittää. Nyt saa jännittää. Mutta toistaiseksi se on meiltä heippa hei!